Hyvää päivää katsojat. Tänään pelataan Supermarket Simulatoria. Tällainen niinku lakko ja muut isot tubettajat on ruvennut tätä niinku pelaamaan, niin pitäisikö meidänkin kokeilla? Kyllä. Vastakaa tuolla kommenteista. Nyt aloitetaan. Mä oon tätä vähän aloitellutkin tässä. Antakaa vinkkejä sitten, jos jotain on. Tästä tulee vaan joku 10 minuutin video maksimissaan. Meillä on ilta. Nyt me voidaan finessata edellinen päivä. Leivän hinta ja pullotetun veden hinta on noussut, mutta pullotettu vesi on valmiiksi niin kallista, että me ei nosteta sitä. 4,92 me laitetaan tolleen 3, 5, 0. Meni jotain kyllä vielä. Noin sitten. Noin leipä laitettu. Noin leivän lisäksi niin mitään. Mä näen ne tuolta koneelta. Management. Hiring, eiku, mikä se oli? Leivän hinta oli noussut. Kahvinta laskenut. Kahvinta on ihan hyvä. Meidän pitää katsoa, että kaikki tuotteita on. Tää on vielä aika pieni tää mun kauppa, mutta tuolta pitää katsella. Cotton Flute on loppu, voi ei. Ja sususokeri. Pasta. Susu Powerade. Ja Cotton Flute, eli jauhot. Täydennyksiä. Cotton. Laatikko heitetään tuonne. Mä rupean tästä Supermarket Simulatorista tekemään pitempää sarjaa. Ehkä tulee joku kerta viikossa yksi video tai katsotaan mitä mä kerkään, kun mulla on koulut tuossa käytävänä. Niin katsotaan, mä koulun jälkeen yritän kyllä tehdä tätä sarjaa. Pyrin, mutta